Hyvää huomenta sinulle veli ja sisari ja tervetuloa mukaan perjantain tämän viikon viimeiseen aamuhetkeen. Raamattu sanoo, että Jumala on lähellä niitä, joilla on särkynyt sydän ja pelastaa sen, jolla on murtunut mieli. Ja myös sanoo näin Jeesus, että kukaan ei voi tulla minun luokseni, ellei isä häntä vedä. Meillä on lähes pari vuotta ollut ystävien kanssa mahdollisuus pitää sellaista lähimmäistyön pistettä tuolla Vilkkalla juna-asemalla. Ja siellä on kohdattu ihmisiä laidasta laitaan. Ja nämä äskeiset Raamatun kohdat ovat myös tulleet todeksi siellä. Noin vuosi sitten soitti minulle sinne eräs uskova veli työpaikaltaan ja sanoi, että hänen vanha työkaverinsa oli soitellut hälle, että on elämä ihan tiltissä, että on päihteitä ja kaikkea kurjuutta, ihan itse murha-ajatuksia. Ja voiko hän lähettää sen sinne pisteeseen, että voisitko keskustella hänen kanssaan. Laita tulemaan tänne ja että tulee, mielellään voit laittaa tulemaan. Ja ei siinä mennyt kauan, kun tämmöinen ihan ennestään meille tuntematon kaveri Mika tuli sieltä paikalle ja sitten istuttiin, hän kertoi tilanteesta elämästä ja ne oli todella niin, että elämä oli mennyt niin, että alkoholi ja päihteet ja tällaiset oli ottaneet veronsa ja tullut niistä raskaita asioita elämään ja hyvin toivottomaltakin näytti elämä ja oli jo, Mika kertoi, että jo näki vähän tuonella liekkejäkin niissä synkissä mietteissään ja sanoi myös näin, että hän on miettinyt, että pitäisikö hänen nyt sitten tulla uskoon, että voisiko se auttaa. Eli hänellä oli särkynyt sydän ja murtunut mieli ja selvästi häntä jo oli isä vetänyt puoleensa. Sitten siinä sanoi, että ilman muuta, että Jumala kyllä auttaa ja kerroin tätä edelleen, niin Mika jo kiirehti siinä, että no miten tästä käytännöstä se mennään sitten eteenpäin. Niin minä sanoin, että tuossa on näitä kaksi uskovaa sisarta tuossa, toinen on Etelä-Sudanista ja tässä on tämä meidän, joka tänään kahvia keittää, tämä rouva, niin mennään siihen ja rukoillaan. Ja kerromme lyhyesti evankeliumia, ja Mika rukoili ja siinä kääntyi lehti elämästä. Siihen loppui kymmenien vuosien alkoholin käyttö, päihdekäyttö, ei tarvinnut lähteä avo-osastoille, ei tarvinnut ottaa antapuksia, ei tarvinnut vetää diapameja, ei mitään, mitä oli siinä jo määrätty. Ja tänä päivänä vuosi mennyt suurin piirtein, Mika on töissä tuolla hyvä työpaikka ja iloinen mieli ja todistaa Jeesuksesta ja laittoi heti parin kuukauden päästä uskoon tultua 700 Facebook-kaverille rokki ja muusta maailmasta olevia kavereita, niin todistuksensa, että täällä uskovien kanssa ollaan kahvilla. Hän on antanut elämänsä Jeesukselle ja viinapiru sai väistyä. Kun lähtee työhön, Herran työhön, elopellolle, niin siellä on ilon hetkiä, joita ei mikään voi vetää vertoja. Lähde sinäkin elopellolle työhön. Siellä on raskasta ja hankalaakin, mutta siellä on mahtavia hetkiä. Oikein hyvää viikonloppua sinulle ja perjantaipäivää. Amen.